Mitä sä syöt? Vittu, mitä sä syöt? Se oli duunisti. Se on dietillä. Mitä sä syöt? Siinä on rahkaa, vähän jätski. Jätski, vähän jätski. Puolitoista viikkoa diettiä. Niin. Miksi sä oot tämmöset paskaa? Mitä vittu sä kuvaat? Miksi sä oot tämmöset paskaa? Mitä vittu sä kuvaat? Jätkä on dietti. Miksi sä oot tämmöset paskaa? Ei oot jaffaa. Miks vittu sä kuvaat? Ei oot jaffaa. Otas kamera. Ei pysty. Ei pysty. Jätkä sortu. Jätkä sortu. Korneri vittu. Puolitoista viikkoa. Korneri vittu. Jätkä sortu. Vittu mikä läski. Ei rakas. Ei rakas. Ei vittu oikein. Vittu. Älä, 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 älä.